Trumpia uhkaa uusi virkasyyte ja rikossyyte mellakan yllyttämisestä. Alaiset jättävät laivan yksi toisensa pereen. Yle seuraa Yhdysvaltain tapahtumia. Sanotaanko, mitä viime aikoina Yhdysvalloissa on tapahtunut, on ollut todella mielenkiintoista. Ja asiahan on näin, että minä olen seurannut sitä hyvin tarkalla korvalla juuri sen takia, että mitä siellä tapahtuu, vaikuttaa paljon meidän maamme tapahtumaan myös. Se iso juttu, mitä tässä nyt seurataan, on juuri se, että jos ette tiennyt, käytännössä kongressiin Capitol Hillille ryntäsi ihmisiä tuossa muutama päivä sitten, kun olisi pitänyt tapahtua tämä virkaanastujaiset, johon sitten tällainen iso ryhmä ryntäsi sinne, ja sillä on kuollut ihmisiä. Me selvitetään, luetaan, katsotaan. No pakko sanoa, että tässä on tullut hirveästi konfliktoitua informaatiota eri puolilta, mutta mä yritän selvittää mahdollisimman selkeäsanaisesti ja tietenkin neutraalilla tavalla, niin kuin nämä lehdistöihmiset yleensä tekee. Niinhän ne tekee, Ylekin on tunnettu hyvin neutraaliudestaan. Näin. Ja oikein, mutta ei, tykätkää videosta, jakakaa videoita ja tilatkaa Lukkasen kanavassa, jos haluatte nähdä videoita joka päivä. Nyt ainakin toivon mukaan katsotaan. Tässä on ollut joulutauko. Yhdysvaltojen kongressi-istunto suostui kaaukseen, kun Trumpin kannattajat pääsevät rakennukseen. 5 ihmisen kerrotaan kuolleen. Presidentti Trumpin kannattajat tunkeutuvat loppiaisena kongressitaloon Washingtonissa. Syntyi täysi kaos. Kongressi jatkoi istuntoaan tunteja selkkauksen jälkeen. Lopulta Biden julistettiin virallisesti presidentinvaalien voittajaksi. Siinä on ollut paljon kaikenlaista. Siis sekin on, en tiedä, tämä nykyvaalit on ollut tosi sekalaiset. Sellaiset niin kuin, mitä tässä nyt oikein tapahtuu? Mikä tämä on tämä homman nimi? Mikä tässä on tämä homman nimi? Mä oikeasti sanon suoraan. Hyvin sekalainen tilanne. Ja siis sehän voi vaikuttaa juuri paljon siihen, että siis nähdään, mieti, se on vähän niin kuin tiedätkö, entisaikoinen Kiinan näiden keisareiden, että siinä nähtiin siinä aikana, että jos Kiinan keisariksi tuli sellainen keisari, joka sitten sai paljon kaikkea onnettomuuksia, tai vaikka sanotaanko Nikolai II, hänkin sai, jos hänet julistettiin keisariksi, niin tuli siinä juhlassa tapahtui jotain, niin ihmisiä talloontui kuoliaaksi, kun siellä oli jotain paniikkia tai muuta kaikkea. Yleensä nämä nähdään tällaisena niin kuin niin kuin sellaisena, niin kuin, että voi, että nyt tällä lailla lähtee liikkeelle hallituskausi, niin mä sanon suoraan, että mielenkiintoisesti on lähtenyt tämä Joe Bidenin homma eteenpäin, että mua kiinnostaa nähdä, miten se menee eteenpäin, tulemme seuraamaan sitä täällä. Kongressi jatkoi istuntoaan, yhteenotossa loukkaantui poliisi sekä rakennuksessa ammuttu nainen kuolivat vammoihinsa. Se oli ihan hirveä, mä tein sitä pienen videon, mä en tiedä näittekö te sen, mutta se on ihan kauhean näköistä. Myös 3 muun ihmisen kertaan kuolleen. Useat demokraatit ja lähteiden mukaan jotkut hallinnon republikaanit vaativat presidentti Trumpin syrjäyttämistä. Siis eikö siinä, jos nyt on vaalit ja sitten se on Biden on voittanut vaalit, niin mitä syrjäyttämistä siinä tarvitaan? Se on, mä tiedän, tosi sekava. Mä sanon suoraan, meikäläinen ei tiedä kaikkea informaatiota. Suosittelen lukemaan ja selvittämään monista paikoista. Mä oon lukenut hirveästi monista lähteistä, jotka sanoo, että silloin olisi niin kuin ollut tällainen false flag-operaatio, joka käytännössä tarkoittaa niin kuin vähän Malmilan laukaustyyppiset operaatio. Mä en tiedä siitä. Mun pitää selvittää vielä. Mä en oikeasti tiedä. Toiset lähteet sanoo, että ne on sitten kannattajat, jotka vaan meni sinne ja sen takia Trump ansaitsee sitä. Kun mä en oikeasti tiedä. Mun on pakko sanoa, että tämä on hyvin sekalainen tilanne. 8.1.1643 republikaanit alkaneet katua Trumpin peesailua Georgian vaalien takia. Republikaanipuolueen sisällä tunnetaan katumusta siitä, että poliitikot myötäilevät niin pitkään Yhdysvallan presidenttiä. Voi olla nyt, kun sitten valta vaihtuu, niin sitten myös nämä, niin kuin, sanotaanko, tietyt porukat sitten menee pois tämän vanhan tyypin luolta, näinhän se menee. Meillä olisi pitänyt tehdä enemmän vastarintaa sekä hänen retoriikassaan että joitakin hänen lainsäädännöllisiä toimiaan kohtaan. Teemme sen virheen, että ajattelimme, että hänen kyllä parantavan. Luulimme, että hänestä tuli presidenttiehdokas, ja kun hän alkoi hallita, että hän parantaisi, että hänestä tulisi presidentillisempi. Siis tässä on niin hirveän moni tällainen, siis tää on jännä, kun mä toivon, että uutisilla ei tehtäisi politiikkaa siinä mielessä. Mä itse tykkään informaatiosta, joka on siis sellainen, niin kuin, että yritetään uutisoida. No, joskus minäkin nyt sanotaanko yritän vastavoimaksi, kun nyt tässä on niin paljon kaikkea ollut sellaista, että tämä on oikein, tämä on väärin, niin meikäläinen yrittää vähän vastakaikua laittaa, kun mielestäni se on epäreilu, että toinen puoli on vaan niin kuin käytännössä aina niin kuin haukutaan ja välillä vähän syyttömästikin, ja sitten toinen puoli on aina niin hyvä ja niin mukava ja aina niin vastuullinen, aina niin hyvä. Mä sanon vaan suoraan, mä itse halusin sitä informaatiota, tasasta informaatiota. Se on sellaista niin kuin rehellistä, toimivaa asiaa. Meidän olisi pitänyt tehdä enemmän vastarintaa, sanoo täällä, kuka se täällä sanoo, luulimme, että kun hänestä tuli presidenttiehdokas ja hän olisi alkoi hallita, että hän parantaisi ja hänestä tuli presidentillisempi. Useat senaatin republikaanit vastustivat aikanaan Trumpia, mutta he ovat kuitenkin myötäilleet häntä poliittisen hyödyn toivossa. Sanotaanko, että ei välttämättä lojaalimpia palvelijoita sinänsä, jotka niin kun, heti kun valta menee pois, niin hei, nyt sitten alkaa virat jossain muualla. Keskiviikon mellakka vaikutti ylittäneen rajan myös republikaanien silmissä. Nyt. Tämä on niin sekava tilanne. Mä tuun myöhemmin luettaa tässä lisäinfoa, mutta se, että nyt niin on valmisteltu sitä ajatusta, että nyt tulee tässä jotain suuria mellakoita,
Amerikassa tapahtuu tänä vuonna asioita. Kuule, mä seurasin Amerikkaa tosi varovaisesti, koska siellä voi tapahtua jotain. Mä sanon, siellä voi tapahtua jotain isoa. Useimmat senaatin republikaanit vastuttivat aikanaan Trumpia, mutta he ovat kuitenkin myötäilleet häntä poliittisen hyödyn toivossa. Trumpin lähimpiin tukijoihin kongressissa kuulunut senaattori Lindsey Graham sanoi, että keskiviikon tapahtumat tahrasivat Trumpin saavutukset. Presidentti täytyy ymmärtää, että hänen tekonsa keskiviikkoilla olivat ongelma, eivätkä ratkaisu, Graham sanoi lehdistötilaisuudessa. Missä se näkyy Trump? Se uutisissa pitäisi yleensä olla se, että toinen sanoo tätä ja toinen sanoo tätä, mutta missä on se, näissä uutisissa on, että Trump on paha. Trump on paha. Mä haluan sen vastapuolen näkyvän kommenttiin myös, koska se on uutisointia, se on yllättävästi uutisointia. Toinen sitten määritelmä sille, että siellä on vain yksi asian puoli, niin sehän on niin propagandasointia. Mä en itse tykkää propagandasoinnista, koska se on yleensä, että yritetään vaikuttaa toisten mielipiteisiin. Kato. Marraskuun presidentinvaalin jälkeen useimmat johtavat republikaanit pidättelivät tunnustamasta Joe Bidenin vaalivoittoa. He tekivät vasta joulukuussa, kun valitsijaäänet oli annettu, joka siis ihan hyvä toisaalta, kun valitsijaäänet. Se on niin järkevää, koska siinä on ollut jotain epäselvyyksiä. Hillehden mukaan republikaanit halusivat myötäillä Trumpia ja vilppisyydöksiä, koska he kokivat, että tämä kampanjan tukea tarvittava äänestäjien aktivoimiseksi Georgian senaatin vaaleissa. Siis mä sanon suoraan vaan sen ihmeellistä touhua. Mä sanon suoraan, että tämä tulee tekemään ison varjon tuolle Amerikan valtiolle kokonaan pitkässä tähtäimessä, sille miten se toimii, sille miten se menee. Hyvin, hyvin suuren varjon laittaa sen koko valtion päälle, älyttömän suuren. Koska miettikää sitä, että jos tällaista lähtee tapahtumaan niin kuin valtioissa, jos tällaista lähtee menemään, niin tämähän niin kuin oikeasti tuhoaa sen pohjan kaikelta, mitä siinä niin kuin on. Kaikelta siltä luottamukselta, mitä on rakennettu vuosien saatossa. Nyt siitä on tullut vähän niin kuin jossain niin kuin sisällissodan alkutiimoilla, että on niin kuin nämä, mitkä on Britanniassakin ja muissa nämä ruusujen sodat ja muut. Niin tällä on samanlainen, niin kuin, että sä oot hyvis, sä oot pahistyyppinen näkökulma, joka kyllä rikkoo sitä valtiota. Tutkintaan osallistuvat pääkaupungin alueella poliisi, Kapitolin poliisilaitos sekä liittovaltion tutkijoita. Poliisilaitos vahvisti aiemmin, että sairaalahoidossa on ollut poliisikuoli perjantaina noin kello 4.30 Suomen aikaa. Poliisi olisi ottanut yhteen protestoijien kanssa, minkä jälkeen hän oli tippunut maahan ja viety sairaalaan. Mellakan seurauksena kuoli yhteensä 5 ihmistä, josta 4 oli Trumpin kannattajia. Kongressirakennuksessa laskettiin lippu puolitankoon perjantaina kuolleen poliisin muistoksi. Joo, ja se nainenkin ammutti, joka vaan nousi. Siis se, mitä muista ei väkivaltaisuus, se vaan ammuttiin, siinä oli se video siitä, että se vaan nousi sinne. Toisaalta, niin jos sä ryntäät jonnekin paikalle. Mä en tiedä, mun pitää katsoa lisää informaatiota siitä, mutta siis mielenkiintoista. Edustajanhuoneen demokraattiedustajat valmistelevat rikossyytteen nostamista Trumpia vastaan. Edustajanhuoneessa varapuheenjohtaja Katharine Clark sanoi CNN-kanavan haastattelussa, että prosessi voidaan aloittaa ensi viikolla. Trumpia aletaan syyttää, mitä hänelle tapahtuu. Varapresidentti Mike Pence ei ota käyttöön peruslain 25 lisää, että aikovat demokraatit Clarkin mukaan käynnistää rikosprosessin. Pence on sanonut, ettei tue perustuslain 25 lisäystä käyttöönottoa. Lisäys mahdollistaa presidentin erottamisen, jos varapresidentin hallituksen enemmistö arvioivat, että presidentti on kykenemätön hoitamaan virkaansa. Ja vielä lisää, kun liittovaltion syyttäjä ei sulje pois Trumpin syyttämistä kongressin valtauksesta. Tutkimme kaikkia asianosaisia. Siis siellä oli se, että ihmiset tulkaa sinne mielenosoittamaan. Mä en tiedä, sanoiko se suoraan. Mä haluan nähdä sen tweetin tai jonkun, missä se sanoo suoraan, että hyökätkää, koska mä en ole vielä ainakaan henkilökohtaisesti en tiedä tästä hirveästi, mutta olisi kiva nähdä juuri sitä, niin kuin, yleensä jos siitä voi syyttää, että okei, jos joku ihminen tekee sun puolesta asioita, jos se ei tee, vaikka se tekisi sun nimissä ja sä et ole käskenyt sitä, en tiedä, ootko vastuussa, mä en tiedä tarkalleen niitä lakilölliköitä siinä, mutta mä sanon suoraan, että tämä on hyvin sekavainen tapahtuma, tämä on oikeasti hyvin sekavainen. Yhdysvaltain liittovaltion syyttäjä Michael Sherwin ei sulje pois mahdollisuutta, että myös presidentti Donald Trumpin asetettaisiin rikossyytteeseen kongressitalon valtauksen liittyen. Washington Post kertoo, että Sherwin vastasi kysymykseen siitä, aiotaanko tapauksen rikostutkinnassa tutkia myös kansaa villinneitä puheenvuoroja, joita pidettiin Trumpin kannattajille järjestämään tapahtumissa juuri ennen valtausta. Aiomme tutkia kaikkia asianosaisia, emmekä pelkästään niitä, jotka menivät kongressirakennuksen sisälle. Mun mielestä siis sehän, jos ymmärsin, mä näin videon tässä TV:ssä tänä aamuna, että siis Trump tuomitsi tämän jutun. Mutta en mä tiedä, mun pitää kiinnostaa. Katsotaan, mitä hän uutisoi. Kysytään suoraan, lukeutuuko presidentti näihin tutkinnan alla oleviin henkilöihin. Sherry vastasi, tutkimme kaikkia asianosaisia. Ja siinä on joku Yhdysvaltain presidentti Sarah Tylerin mellakassa likaantunut rintakuva sillä lailla. Trump toisti tämän sanoman perjantaina aamuyöllä Suomen aikaa julkaisemassaan Twitter-videolla, vaikka valitappoita hän ei kuitenkaan missään vaiheessa tunnustanut. Trump suostui julkaisemaan kyseisen videon vasta-alaistensa pitkällisen maanittelun jälkeen, jotka varoittivat häntä mahdollisista rikossyytteistä loppeisiin tapahtumiin liittyen. Se on mielenkiintoista, mitä siellä tapahtuu, sanotaanko mielenkiintoista. Ja kaikilla on maskit päässä tietenkin. Pitäisi olla maskit päässä, kyllä. Vaikka vallanvaihto edessä Trumpin tuskin Bidenin virkaistussa 20. tammikuuta nähdään,
New York Times ja Politico-lehti kirjoittavat, että presidentti suunnittelee lähtevänsä perheineen valkoisesta talosta 19. tammikuuta ja suuntavat oikopäätä Floridan kartanolleen. Varapresidentti Mike Pencella on sen sijaan aikomus olla läsnä Bidenin virka-astujaisissa. Lähteiden mukaan tämä tekee mahdolliseksi sen, että Trump ja Pencen välit ovat menneet käytännössä poikki sen jälkeen, kun Pence ei kongressin istunnon puheenjohtajan ominaisuudessa suostunut kyseenalaistamaan vaalitulosta. Luultavasti. Tässä on nähnyt se syytöstä juuri siitä, että nämä Trumpin kannattajat sanoo, että Pence petti heidät. En tiedä, se on jännä. Se on jännä, mitä siellä tapahtuu, sanotaan kauniisti. Tällaista teatteria ehkä, en tiedä. Se on hyvin mielenkiintoista. Vähän ihmettelen tätä koko hommaa. Poliisi kuoli kongressin melkassa saamiinsa vammoihin. Eroako Trumpin tiimistä jatkuu irtisanotuun 4 turvallisuusneuvonantaja. Siellä niin kuin aina ihmiset jättää laivan tyyppisesti. Aiemmat tiedot Melakonissa kuolleesta poliisista virheellisiä. Capitolin mukaan poliisia joutui Melakonin jälkeen sairaalahoitoon, mutta kukaan heistä ei kuollut. Eli siellä ei oikeasti kuollut ketään, vaikka tässä uutisessa olikin. Niin, se on aika jännä. Siellä kuoli mun mielestä siis Trumpin kannattaja, sellainen nainen kuoli. Mä näin sen video, jossa se ammuttiin suoraan. Siinä se oli hirveän näköinen. Siinä se vaan sätki ja kuoli lopulta. Trumpin olisi parasta erota, sanoi Wall Street Journal. Ulkoministeri Pompeo ja valtiovarainministeri Mukin keskustelivat Trumpin syyttämisestä. Opetusministeri Betsy DeVos otti lopputilin. Ja Trump rikkoi hiljaisuuden, julkaisi videon, tuomitsee väkivaltaisuudet, poliisikulut mellakoihin liittyen, kongressitalon poliisipäällikkö eroaa tehtävästään, varapresidentti Pence ei tue Trumpin nopeaa viralta panoa, ja Pence aikoo osallistua uudelleen. Tämä on hyvin moninainen juttu, ja tänään mitä ollaan, tässä on siis tää on hirveän pitkä, katsokaa miten paljon kaikkea tapahtuu tässä. Joe Biden vaatii Donald Trumpin vetoamaan tunkeutujiin. Pääministeri Marin, kongressin tunkeutuminen vakava asia. Meidän Marinkin vielä kommentoi sitä. Hyvää Marin, kuule nythän se on niinku, se on hyvä, että Marinkin Twitterissä siellä löllittelee. Kiinniottomia protestoijia. Mistä kaikki alkoi? Yhdysvallan kongressi oli loppiaisena määrä laskea julistaa virkakokouksen presidentinvaalien tulos. Samaan aikaan presidentti Trump, joka hävisi presidentinvaalit marraskuussa, oli kutsunut kannattajansa mielenosoitukseen Washingtoniin. Mielenosoituksessa oli tarkoitus estää vaalin tuloksen vahvistaminen. Voiko joku näyttää sen kohdan, että missä niin sanotaan, koska minä itse näin sen, että siellä kutsuttiin ihmisiä sinne mielenosoitukseen, mutta missä on se kohta, jossa sanottiin, että estetään tämä, niin kuin että mennään siellä. Siis ajatus oli siinä, että mennään osoittaa mieltä, mutta siis estetään millä lailla, rynnätään taloon. Mä en itse selvitin sitä informaatiota, eikä siinä ollut ymmärtääkseni mitään tällaista pohjaa, mutta katso, asia on näin. Tämä on hyvin monimutkaista. Huomatkaa. Huomatkaa sitä, että tämä on hyvin monimutkaista ja tässä on tällainen outo niin kuin sivumaku, joka vähän haiskahtaa oudolta. Mä tuun selvittää tätä lisää, mä tuun laittaa teillekin lisäinformaatiota tästä. Jos haluatte nähdä videoita BitChutessa, niin painakaa tykkäys, tilatkaa kanava, oikeasti tilatkaa, koska meikäläinen pännättiin tubesta ja se on vähän hankalaa, sanotaanko, saada videoita eteenpäin, kun asiat pännätään, niin kuin sanotaan. Toivon teille kaikille hyvää päivänjatkoa, tilatkaa Lukkasen kanava, jatketaan uutisointia joka päivä.